Tervetuloa Tuplasseuran ensimmäiseen kulttuurisalonkiin ja tervetuloa erityisesti vieraamme Elo Viiding. Kiitos. Aitäh kutsumasta. Ennen kuin kutsun illan isännän tähän eteen, niin kerrotko, miksi valitsit juuri nämä kaksi laulua? Valitsin nämä kaksi laulua sen takia, että silloin kun olin nuori ja opiskelin musiikkikoulussa viulua, niin eräänä syksyn päivänä, kun mä kuuntelin nuoria laulun opiskelijoita harjoittelemassa, niin minäkin halusin tulla laulajaksi. Ja opettelin nämä kaksi laulua ulkoa ja lähtin sitten laulamaan ne opettajalle, potentiaaliselle opettajalle. Mutta siitä sitten seurasi se, että minun viulunopettaja kuuli tästä avantyyristä ja sanoi, että meidän välit ovat kohta poikki. Mä soitin hänen pienessä kamariorkesterissa ja hän ei päästänyt minua opiskelemaan laulua. Mutta nämä laulut jäi soimaan minulle. Lämpimästi tervetuloa myöskin Juhani Salokannen, joka toimi illan isäntänä. Raikuvat aplodit. Ja kun Juhani tänne tulee, niin kerron samalla, että Elo Viidingin kirjoja on täällä myöskin paikan päällä myynnissä. Ja niin tietenkin saa signeerauksen tänään. Ja sitten niille, jotka siellä kotikatsomoissa katselee tätä lähetystä, niin Svyllin verkkopuoti on hyvä paikka ostaa hyvää kirjallisuutta. Lava on teidän. Lämpimästi tervetuloa. Tämä on juhlallinen hetki, hyvät ihmiset. Tulee tietysti kirjallisista salongeista mieleen avioparin Vaino Lahink ja Maino Berg, legendaarinen salonki tuolla Tartossa 70-luvulla. Mutta siihen verrattuna olen ymmärtänyt, että nämä puitteet ovat ylelliset. Me istumme alas, koska ymmärtääkseni Maino kertoo joskus, että heille suurin osa ihmisistä istui lattialla. No nythän mä näin jo lattialla istumista silti. Kiitoksia hienoista laulutulkinnoista. Kiitos Juhani Salokannen. Minä aloitan suomalaisen kirjallisuuskriitikon tyylisellä kysymyksellä. Mehän nimittäin tiedämme, että kritiikki käyttää usein sellaisia luonnehdintoja, että tämä kirjailija on kirjoittaa kokeellisesti. Ja toinen sitten taas, että tämä kirjailija on yhteiskuntakriittinen runoilija tai prosaisti. Tämä eksperimentaalisuushan tarkoittaa käytännössä lähinnä sitä, että kirjailijan operaatiokenttä on kieli, hän kirjoittaa kielessä, kun taas sitten yhteiskuntakriittinen kirjailija kirjoittaa kielellä joistakin asioista. Eli tämä eksperimentaalisuus tarkoittaa oikeastaan tämmöistä kielen sisäistä, kielen hienojen mekanismien rohkeaa kokeilua, kaikkea sellaista, kun taas sitten yhteiskuntakriitikko katselee kielen rajojen yli yhteiskuntaan, maailmaan, sen epäkohtiin ja niin edelleen. Ja meillä Suomessahan nämä kaksi kirjailijatyyppiä ovat hyvin erilaisia. Olemme tottuneet siihen, että nämä ovat eriluonteisia kirjailijoita. Miten on mahdollista, että joku kirjailija on sekä eksperimentaalinen että yhteiskuntakriittinen? Olkaa hyvä. Juuri sellainen on runoilija, prosaisti, kirjailija Elo Viiding. Todellakin minä suomalaisen asenneilmaston kasvattina tietysti totean näin. Ja oikeastaan heti kysynkin sinulta, että miten nyt voi sanoa jo pitkän kirjallisen urasi aikana arvostettuna virolaisena lyyrikkona ja prosaistina, miten virolainen kritiikki on suhtautunut tähän asiaan, että ihminen voi olla yhteiskuntakriittinen ja toisaalta sitten kokeellinen? Niin, tämä suhtautuminen on muuttunut aika paljon ajan myöten, että silloin kun minä aloitin kirjoittamista, aloitin nimenomaan kokeellisen ja yhteiskuntakriittisen tekstin
kirjoittamista, niin se joskus jopa raivostutti minun kriitikkoja, jotka yrittivät välittää sellaista sanomaa, että tämä ei ole oikea eikä hyvä runous, että näin ei pitäisi kirjoittaa. Mutta 10-15 vuotta meni ja tuli uusi sukupolvi, joka myös tottui lukemaan minun tekstejäni, ja nyt voi sanoa, että tämä yhteiskuntakriittinen runous on todellakin mainstreamia, eli siis päälinjaa, valtavirtaa. Eli voidaanko sanoa, hyvin heti tulee mieleen arvata, että helppoa se alku ei ollut? Ei suinkaan. Sinähän aloitit hyvin nuorena. Oliko niin, että esikoiskokoelmasi ilmestyessä oli 19-vuotias vai 16-vuotias? 17 olin silloin, kun se ilmestyi. Eli kokoelmaa toimitettiin silloin, kun olin 15-vuotias. Eli aloitin nuorena. Aloitin vähän symbolistisena runoilijana. Tai siis, että en ollut vielä varsinaisesti löytänyt omaa ääntä. Se tuli seuraavassa kokoelmassa, omassa kokoelmassa Laikkalähetys, laatikon läheisyys. Mutta ensimmäisessä kokoelmassa on jotain jo tästä myöhemmästä kirjoittajasubjektista, joka mä nyt olen. Ja ensimmäinen kokoelma oli merkittävä minulle siksi, että mä aivan kuin sukelsin kirjalliseen maailmaan ja tutustuin muihin runoilijoihin ja aloin elää sellaista kunnon kirjallista elämää, esiintymään ja myös matkustamaan paljon Suomessa. Olen käynyt 90-luvulla paljon esiintymässä ja nytkin Suomi on minulle hyvin rakas, läheinen ja tuttu maa ja suomalainen kirjallisuus myös. Ja olen saanut viime vuosina hyvää ja asiantuntevaa kritiikkiä. Voin olla iloinen ja tyytyväinen siitä. Nythän tosiaan, kun täällä on myynnissäkin sitten tätä uusinta, silloin siis 2 käännösvalikoimaa ilmestynyt. Molemmat ovat muuten siis Katja Meriluodon Suomelta. Niin onko Katja Meriluoto paikalla? Ei valitettavasti. Joka tapauksessa niin tässä jälkimmäisessä uudemmassa kirjassa, jota tuolla tosiaan sitten voitte ostaa mukaan. Siellähän on kirjallisuuden tutkija Mart Welskerin, Tarton yliopiston miehiä, perusteellinen analyysi tosiaan, ja hän näkee sinun kehitysvaiheistasi yhteensä 4 kappaletta. Niin, tässä tulee tosiaan... Niitä aika vähän kuitenkin niin vielä. Tulee kysyä tietenkin juuri, että mitä itse tästä kirjallisuuden tutkijan tulkinnasta arvelet? Kyllä Mart Welskeriä arvostan tosi paljon kirjallisuustieteilijänä ja tutkijana. Ja olen siis samaa mieltä hänen kanssa, että kuten jokaisella runoilijalla on eri kehitysvaiheet ja myös eri teemat voi kiinnostaa eri iässä, vanhempana ehkä metafyysisemmat teemat. Mutta mä yritän koko ajan kuitenkin kirjoittaa kaikesta. Ainoastaan luonnosta en ole kirjoittanut yhtään mitään. Ehkä se joskus onnistuu. Että enemmän olen sellainen kaupunkilaislyriikan viljelijä. Ja jos nyt ajatellaan kirjallisuuskritiikin tilannetta yleensä Virossa, niin ei sitä nyt paljon lueta. Et voin sanoa, että 20 vuotta sitten ehkä luetin enemmän.
Ja juuri siitä syystä on hyvä, kun ilmestyy sellaisia perusteellisia analyysejä. Et kun maailma on tavallaan muuttunut aika pinnalliseksi ja ihmiset ei pysty enää lukemaan pitkiä tekstejä eikä pysty enää ottamaan aikaa siihen lukemiseen. Lukeminen tietysti tarvitsee aikaa ja on hyvä, että meillä on sellaiset kriitikot. Meillä on sama huoli Suomessa, eikö totta? Siihen, että kuva alkaa voittaa sanaa, Joo. liikkuva kuva, meemit ja kaikki tällaiset. Ja todellakin lukeminen alkaa olla eliitin harrastusta. Niin. Sama ongelma on Virossa, vaikka tosiaan toki minun mielestäni virolaiset ovat aina olleet enemmän kirjallisuudesta kiinnostuneita. Kirjallisuus on ollut tärkeämmällä paikalla. Meillä on kaiken maailman armikuuseloita ja muita missä. Ja meillä on talvisota ja kaikenlaista tämmöistä. Virolaisilla ei ole missään universumia. Virolaisilla ei ole talvisotaa, ikävä kyllä. Näin ollen. Onko tässä yksi selitys sille, että luetaan sitten kirjoja ja harrastetaan kirjallisuutta aivan ihailtavalla tavalla? Mutta mennäänpä edelleen todella kritiikistä ylipäätään kirjallisuuteen. Miten itse sijoittaisit itsesi virolaiseen kirjallisuuteen? Nythän me tiedämme aina, kun puhutaan virolaisten lyriikasta, että siellä on aina näitä runoilijaryhmiä ja kirjailijaryhmiä ja niin edelleen. Minä en osaa sijoittaa sinua mihinkään ryhmään. Onko tämä päätelmä oikea? Joo, tämä on oikein. En ole kuulunut mihinkään ryhmään koskaan, mutta Virossa on hyviä kirjallisia ryhmittymiä ja arvostan heitä paljon. Kiinnostava ryhmittymä esimerkiksi 90-luvulla oli Rakkont Tartossa, Tallinnassa TNT, ehkä Tallinnan nuoret tekijät, josta on tullut Jürgen Rooste ja Ivar Sild. Mutta minä olen ollut koko ajan sellainen erakko, että en ole halunnut tehdä runoutessa mitään yhteistyötä. Ja jos kuulun johonkin, niin ehkä kuulun enemmän 90-luvun Suomen runoilijoihin, koska minulla oli paljon suomalaisia ystäviä ja on edelleenkin paljon runoilijaystäviä, jonka kanssa me esiinnytään yhdessä. Joo, muistan kyllä, että teidän ihan näissä käännettyissäkin runoissa on yksi runo, joska otsikossa esiintyy Jyrki Kiiskinen. Niin, joo. Nuori voima on hyvin tärkeä ryhmittymä ollut minulle. Haluaisimme tietää tästä enemmän. Milloin tulit Suomeen ensimmäistä kertaa? Suomeen tulin ensimmäistä kertaa vuonna 1988, mutta silloin vielä perheeni kanssa, eli siis isäni ja äitini kanssa, jotka olivat ohjaaja Terttu Savolan luona kesämökille kutsuttu. Ja minäkin vietin siellä kauniin kesän, mutta itsenäisenä nuorena ihmisenä tulin ensimmäistä kertaa Helsinkiin vuonna 1993 silloisen poikaystävän kanssa, jonka kanssa me tavattiin meidän yhteiset ystävät, filosofian opiskelijat, jotka olivat olleet vaihto-oppilaita Tallinnan yliopistossa, jossa minäkin silloin opiskelin. Se oli silloin vielä Eesti Humanitaar-instituut-niminen. Eikäs laitos tosiaan. Joo, ja silloin minä heti kiinnostuin nuoresta suomalaisesta runoutesta. Kiinnostus oli minulla jo aikaisemmin saatu kotoa, koska iso äitini Linda Viting on kääntäjä ja suuri Suomen ystävä. Ja hän on muun muassa kääntänyt Viljo Kajavan runoutta. Ja hänen kanssa minä keskustelin Pentti Saarikosken ja Paavo Haavikon runoutesta. Hän oli erittäin kiinnostunut Haavikosta ja lahjoitti minulle kirjoja, Paavo Haavikon kirjoja
hän näki, että minuakin kiinnostaa runous, ja hänen kanssaan me keskusteltiin paljon suomalaisesta runoudesta, ja siitä mä sain sellaisen kunnon pohjan. Eli kun mä lähtin Suomeen, niin mulla oli jo jotain puhuttavaa muidenkin älykköjen kanssa. Mutta mä koko ajan silloin halusin tietää jotain enempää. Että silloin se tarve oli, että mä tiedän liian vähän, mä olen lukenut liian vähän suomalaista runoutta, mun pitää lukea enemmän. Ja tämä tottumus on koko ajan mulla niin kuin sisällä. Että pitää koko ajan tietää niitä uusia nimiä ja ketkä julkaisee ja ketkä tulee. Nyt tosiaan Linda Wittingin nimi soittelee herkkiä kieliä minun sielussani, koska tunsin hänet tietysti ja niin kun olin aikana, niin siitä on jo 4. vuosisata Suomen Viron-instituutin johtajana Tallinnassa, niin Linda Witting oli kanta asiakkaita aina täällä meidän kirjallisissa tilaisuuksissamme. Ja nyt mä voin kertoa sinulle anekdootin, eli hän pani kerran jauhot suuhun kerta kaikkiaan legendaarisella ikimuistoisella tavalla. Olin tilannut Tampereen sen Työnteatterin teatteriesitys Jouko Turkan näytelmän. Se esitettiin sitten hyvällä menestyksellä ja Jouko Turkka ja hänen poikansa esiintyivät sitten ennen teatteri-iltaa täällä instituutin juhlasalissa. Jouko Turkan tiedätte. Hän oli tietysti vauhdissa ja vaahtosi kaikenlaista mahdollista asiaa siellä, mutta sitten eturisteräs pieni mummo nousi ja yhdellä sanalla veti jauhot suuhun. Siihen loppui Jouko Turkan uho Tallinnassa. Ja tämähän on niin kuin hyvin ymmärretty, hyvin ainutlaatuista. Eli Linda oli terävä, toisaalta hyvin lämmin ihminen ja aivan upea Suomen kirjallisuuden ystävä todellakin. Hänen miehensä Paul Witting oli lyyrikko myöskin, kuoli aika varhain ja sillä tavalla, mutta todellakin Linda, joka eli pitkän elämän, niin minulla on todella paljon lämpimiä muistoja hänestä. Mutta mennäänpäs eteenpäin. Tässähän tosiaan muuten kaupunkirunoilija ponnahti Suomen luonnon keskelle, jos kerran olit savolainen, siis pääjohtaja Kai Savolan ja dramaturgi Terttu Savolan mökillä. Suoraan Tallinnan asfaltteita tänne luontoon. Eli tämä oli tällainen. Mutta mennään eteenpäin näissä sinun Suomen suhteessa. Niin. Suomen suhte on koko ajan muuttunut vahvemmaksi. Olen myös kääntäjä. Olen siis kääntänyt Pentti Saarikosken runoutta, 3 hänen kokoelmaa. Tässä varmaan on tämä kirjakin. Ja olin tämän kirjan projektipäällikkö ja meillä oli sellainen kunnianhimoinen idea, että Saarikosken koko runotuotanto pitäisi julkaista viroksi, kun minä ja Jan Kaus ja Jürgen Rooste olimme kaikki Saarikosken runouten suuret ystävät. Ja sitten tehtiinkin nuorten runoilijoiden kanssa käännöstyötä ja hankittiin rahat ja julkaistiin Pentti Saarikosken runot viroksi. Ja meiltä on koko ajan kysytty, että miksi te ette tee sellaista kunnon valikoimaa, että miksi te julkaisette nyt kaikki runot, että ei runoilijan kaikki runot voi olla hyviä. Ja siinä on just se, että mikä on hyvä, että se on hyvin subjektiivinen asia, että mielestäni on hyvin kiinnostavaa seurata runoilijan elämän kaarta, hänen kehitystä, sitä minkälaiset ideat häntä kiinnostaa eri aikakausilla. Ja siinä mielessä, jos on kyse lahjakkaasta tai taitavasta runoilijasta, ei hänellä saa olla sellaisia huonoja tekstejä, että on ehkä kiinnostavampia tai vähemmän kiinnostavia, riippuu siis lukijasta. Ja toinen sellainen urakka oli Paavo Haavikon runot, jota mä myös vetin siis Piret Salurin, meidän yhten esikääntäjän, Kai Aareleitin, kirjailija Kai Aareleitin kanssa. Ja se oli hyvin, hyvin raskas työ.
ja jäi meillä kesken, koska rahat loppui. Haavikko oli vaikea, ei ymmärretty hyvin, luettiin hyvin paljon taustaa ja kysyttiin haavikkoa tuntevilta ihmisiltä, että mitä tämä mahtaa merkitä tässä runossa. Ja sitä työtä me tehtiin, mutta lopputulos on nyt tässä, että Paavo Haavikon kootut runot on myös viroksi ilmestynyt kustantamolta Eksa. Ja työ jatkuu. Käännän nyt nuorempia runoilijoita. Olen kääntänyt muun muassa Mikko Rätyn, Sanna Karlströmin, Katja Meriluoton, Tommi Parkon, Risto Oikarisen, Kaija Rantakarin ja sitten vielä Petra Vallilan, hyvin kiinnostava nuori kokeellinen runoilija. Heitän runoja viroksi. Ja ne ilmestyy kohta Loominkin lehtessä sekä Vikerkaar-lehtessä seuraavana. Nyt varmaan kesäkuussa on tulossa. Eli tultiin kahdesta valtavasta työstä kolmanteen. Nimittäin Haavikon ja Saarikosken runot. Ajatelkaa nyt, minkälainen valtava työ tämä on tosiaan siis sekä kääntäjiltä että sitten myös kustantajilta, rahoittajilta, kaikilta mahdollisilta. Eli tämän täytyy todistaa sitä, että Suomen kirjallisuudella on Virossa aivan valtava merkitys on. Tämä todellakin ilahduttaa, että tällaiset suuret hankkeet saatiin aikaan. Ja sitten todellakin niin on näin, että nyt yllätyin sitä, että sinä olet kääntänyt näin monia nyt aivan tuoremman luokan lyrikoita. Joo. Ja huomasitteko, millä tavalla ne tulevat ilmestymään? Looming-lehdessä. Looming ja Vikerkaar-lehdessä, koska kaikki ei mahtunut yhteen lehteen, sitten me jaettiin, että kokeellisemmat kirjoittajat menivät Vikerkaar-lehteen ja sitten vähän klassisemmat Loomingiin. No se on semmoinen yleistys tietenkin, mutta kuitenkin pitää tehdä jonkinlainen jakautuma. Tässä on puolustan Looming-lehtiä heti, että se ei ole mikään tämmöinen konservatiivinen lehti. Ei ole enää. Selvä ero on näissä kahdessa. Ja kyllä tässä Parnassa entinen päätoimittaja huomaa, että kun minä tein Parnassa 8 numeroa vuodessa, nämä molemmat lehdet ilmestyvät joka Jumalan kuukausi, 12 paksuja kuin mitkä. Ja sinne mahtuu näitä runoja ja todellakin näitä luetaan aivan mielettömällä määrällä. Eli olet tehnyt varmasti hyvää työtä. Kiitos. Onko Tiikarissa vielä? Opetapas meille uusinta suomalaista lyriikkaa, eli onko sinulla nyt joku uusi löytö mielessä? Joo, no nämä kaikki, keitä mä olen kääntänyt, nämä kaikki ovat hyviä löytöjä. Esimerkiksi kun puhuin tästä kokeellisesta runoutesta, jossa on paljon myös digitaalisesta maailmasta tekstejä ja myös semmoisia typograafisia eksperimenttejä, kokeiluja, niin Petra Vallila, jättäkää tämä nimi muistiin, että Petra Vallila on yksi sellainen kirjailija, joka on tosi kiinnostava. Sitten Mikko Räty, jolta nyt ilmestyi toinen kokoelma kustantamolta Tammi. Ja Sanna Karlström, joka on kirjoittanut jo pitempään ajan. Risto Oikarinen, kaikki nämä on hyvin erilaisia ja voi jopa sanoa, että täysin erilaisia kirjoittajia, mutta ne kertoo hyvin tästä maailmasta, tästä nykyhetkestä, missä me ollaan. Ja heillä on kiinnostava kieli, siellä ei ole semmoisia triviaaleja kuvioita, siellä kieli on hyvä, kieli on rikas ja se on ollut suorastaan nautinto kääntää heitä. Tullaan oikeastaan siihen, että toisten kirjailijoiden avulla sinä voit määritellä omaa itseäsi, omaa
makuasia ja kaikkea tällaista. Miten sinä ylipäätään sijoittaisit itsesi, nyt tulee juhlallinen sana, maailman kirjallisuuteen? Eli kaikki lyriikka, jota olet lukenut, englanninkielistä, maailmasta, ranskankielisestä ja niin edelleen. Miten sijoitat itsesi tähän kenttään ja sijoitat mainitsemalla suosikkirunoilijoita? No, kun puhutaan suosikeista, niin niitä on minulla paljon. Ja kun puhuttiin nimenomaan Paavo Haavikosta, Saarikoskesta, olen kiinnostunut myös Mirkka Rekolan runoutesta. Suomalaisessa runoutessa on muitakin hyviä esimerkkejä minulle, kuin Eeva-Liisa Manner esimerkiksi, Väinö Kirstinä. Jos minun runoistani kriitikot kirjoittaa, niin voi syntyä sellainen mielikuva, että mä olen sellainen tyypillinen niin kuin postmoderni runoilija, että sekoitan erilaisia tyylejä, erilaisia ääniä. Tämä on osittain totta. Runoissani on kuitenkin hyvin vahva sellainen modernistinen ääni tai subjekti. Ja uskon siihen, että runoilijan ääni, omalaatuinen ääni voi muuttaa paljon. Se voi muuttaa maailmaa, se voi muuttaa kieltä, se voi muuttaa kirjallisuutta. Keitä mä vielä sanoisin esikuvaksi? No, tietenkin nuorena tyttönä olin Sylvia Plathista kiinnostunut. Sitten tuli Margaret Atwood, joka on hyvin tuottelias runoilija. Sanoisin, että olen itsekin tuottelias ja se on juuri minun tapani reagoida maailmalle. Niin. Muistelen kokeneeni tällainen ikämiehenä sen, että kyllä joskus kajahti semmoinen amerikkalaisen beat-lyriikan vyörytys jossain sinun runoissasi. Pitääkö tämä paikkansa sinunkin? Niin vähän, joo. Se pitää paikkansa, mutta siis kun mun tyyli koko ajan kehittyy, niin mä en itse asiassa voikaan sanoa, että minkälaiseksi runoilijaksi mä olen nyt kasvanut tai tullut tai mihin suuntaan olen menossa. Ehkä mä olen vaan Elo Viiting vai Elo V. Sitten olet kirjoittanut tosiaan proosaa, lukuisia novellikokoelmia, eikö niin? Olen kirjoittanut proosakirjoja, yhten taiteaiheisen lastenkirjankin. Olen kirjoittanut kirjallisuuskritiikkiä. Nyt tänä vuonna ilmestyi toinen kritiikkikokoelmani, kirjani Köneleb Minuka, joka on jatko ensimmäiselle kirjalle Minä könelen kirjantusesta, joka ilmestyi muutama vuosi sitten. Ja siellä minä keskustelen sellaisten vähän niin kuin marginaalien ihmisten, kirjoittajien kanssa, jotka ei ole saanut tarpeeksi huomiota, mutta jotka kirjoittavat todella hyvin ja joilla on kiinnostavia ajatuksia. Minua kiinnostavat vasta-ajattelijat just tässä ajassa hyvin paljon. Ja haluaisin itsekin, kun me puhuttiin siitä, että miten määrittelisin itseäni, niin sanoisin, että olen tavallaan vasta-ajattelija itsekin. Ja en halua seurata niitä trendejä, jotka on kirjallisuudessa nyt. Haluan mennä eteenpäin tai taaksepäin tai jonnekin muualle. Ja tämä kritiikkikokoelmakin on saanut nyt hyvää vastaanottoa, jo hyviä arvosteluja.
Mutta mainitsepa tosiaan näitä vasta-ajattelijoita ja näiden kahden esseekokoelmasi kirjailijoita. Ne on varmasti kansainvälistä luokkaa vai onko virolaisia mukana, onko suomalaisia? Ne on virolaisia. Yksi suomalainen on esimerkiksi Rita Dahl-niminen kirjailija, kääntäjä ja esseisti. Hänen runoja olen myös kääntänyt viroksi. Muutama vuosi sitten ilmestyi runokokoelma Ajan sytän häneltä. Sen käänsin. Ja siellä on esimerkiksi Martin Vapat, hyvin omaperäinen ja hyvä kirjailija. Häneltä ilmestyi nyt maalaiselämästä, maalaispojan silmien läpi nähtyn maailman kertomus, siis romaanina. Ja siellä on hyviä runoilijoita muitakin. Christian Haljak, meidän yksi surrealisteista, jonka kanssa mulla on perusteellinen keskustelu tässä kirjassa. Eli se on aika laaja tai semmoinen moniulotteinen valikoima. Eli kirjallisuudesta pikkuhiljaa alan mennä. Minua rupeaa kiinnostamaan tämä yhteiskuntakritiikki, mutta ennen sitä, olisiko hetki lyriikalle? Haluatko lukea jotain omaa tekstiä esimerkiksi? Joo, mielellään. Olin sel õhtul üksi nagu paljud. Ja sama palju oli minus üht. Kõik, mis mind jälitas, võttis paljude kuju. Mitte ükski polnud eriline. Kõik olid nagu kõik. Ma mäletan, et ma küsisin, miks mina? Just kui ma mäletaksin, miks just mina ja ma kisendasin. Jalutasin ühiselamu eest mööda. Majal oli 2 külge. 2 pirni mädanes kõnniteel, 2 lauda oli löödud akende ette. Aknast paistsid 2 meest, 2 naist, 2 last, 2 puud, 2 ohvrit, 2 õlut, 2 kuldketti. Nii ahvatlevas ümbruses. Nii teravalt olin üks. Lisasin sammu. Miks just sina? Nuga lööb seda, kes jookseb perd. Teadsin korraga täpselt, miks mina. Siia saab sündida eelkõige selleks, et okastraadile jalg taha panna. Oodata nagu needus oma minekut ja tulekut, aega, mil näha oma nägu veelgi selgemalt või kaotada mälu või teha kõik heaks. Või teha minekut või näidata näpuga. Olin sel õhtul üksi nagu paljud ja sama palju oli minus üht. Kõik, mis mind jälitas, võttis paljude kuju, mitte ükski polnud eriline. Kõik olid nagu kõik. Ma mäletan, et ma küsisin, miks mina just, kui ma mäletaksin, miks just mina ja ma kisendasin. Mis see siis ikka ära ei ole siin nii väga olla, öeldi mulle. Selles riigis janu maksab ja suured südamlikud mööndused marsivad su mõistusesse, küsides, kas tahad elada või surres alistujaks tunnistatud saada. Kas tahad meie õhku? Ma tahan tänada kõiki, kes rääkisid mulle tapmisest ja ajaloolistest kangelastest, ajaloolistest romaanidest, ajaloolistest isikutest, ajaloolistest näidenditest, ajaloolistest. Kui hästi ma neid mäletan. See oleks olnud nagu eile. Tühi koolimaja, kus löödi risti esimese klassi õpilane, kellel polnud raha. Olin sel õhtul üksi nagu paljud. Ja sama palju oli minus üht. Kõik, mis mind jälitas, võttis paljude kuju. Mitte ükski polnud eriline. Kõik olid nagu kõik. Ma mäletan, et ma küsisin, miks mina just, kui ma mäletaksin, miks just mina ja ma kisendasin. Aga ma ei mäleta, millise vastuse sain. Küllap lükkavad nad kivide eest
siis on kergem. Mida ma nendega siis peale hakkan? Veeretan tagasi kellegi teise ette. Löön käega ja teen, nagu oleks mind ilma asjata nähtud. Aga enne tõmban neid alt, nagu jaksan, irvitan, võitlen oma igapäevase masenduse eest, käed risti rinnale asetan ja vaatan, et mu valgus ei paistaks silma. Olen imesid uskunud, midagi suuremat igast päevast. Olen imedes pettunud. Lapsena uskusin jõuluimet, siis olid muidugi küll veel näärid ja kevade imet ja suve imet ja sügisel tundus kõik justkui imeks end ette valmistavat ja juba see ootus oli kui ime. Ei tulnud imet, millesse uskusin. Kõik libises mööda, lagunes, roiskus. Kord lõikava tuule käes mõistsin. Tuul ongi ime. Kõik tavaline või lihtne või mõttetu, millele trotslikult alistusin, mida ma iial ei ihaldanud. Ainult see oli ime. Läbistab, torkab, teeb valu, traageldab vari ja päriselud, tõmbab kokku ihade tühikud. Ime on nõel, kangas hing. Rammus aeg. Millal sa läbi saad? Millal sa oled ometi läbi? Oma jultunud haavaga näo oli maas, kaitse süstita sportlikust huvist üksnes enese poris. Aga millist aega mul oodata ongi? Mida mul aknast vaadata ongi siin, kus mu silmad ei näe? Siin, kus ma palveid ei loe, sest keegi võib kuuldada nime. Keegi võib ärgata ellu või keerata raadio lahti. Kas seda, et jõgi su kaatreid täis või õuel kisklevad mersud parkimiskoha pärast, pisemad kajakaist? Aga millist aega ma tahan? Ja kas see sajakski lund jäätuks aknaklaas enam? Või oleks ainult vihm? Ja mis on vihm? Millist aega ma tahan? Milline tahab mind? Kirjanikud on vägivaldsed. Kirjutavad nii vägivaldsetest asjadest. Kõike ei tohiks mäletada. Veel vähem paberisse pakkida oma hästi varjatud laipu. Sina, kahtlaselt valge arst, kes sa vahete vahel mõne reagi valmis viskad, laitsid ühiskonna kriitilisuse pärast juhuslikku kaardimoori, aga sa laitsid heatahtlikult. Sinul on trendikas suu, kahekordsed koloreeritud kontaktläätsekesed ja hästi istuvad potased. Kaardid näitavad sinu elu soodsas valguses. Oled koguja ja kogud erinevaid toiduretsepte ja süües läheb sul järjest paremini, sest toitu jätkub. Aga ma kardan, et homme Risti emand, Strawberry Girl Kristiin sellest Siuksi laulust, kellel pole sentigi, vaid töötu ema veriste pilvede vahel, sööb ära sinu maheda artikli ja paneb käed natuke ohtlikult risti.
Lähän isäseisuuspäivä vastuvettule. Jooman entäkä koos, kes ütlevad, et armastavad vabadust, olles vaba riigiga üks. Lähen iseseisvuspäeva vastuvõtule. Jooma vanade meeste terviseks, kes surevad tänaval ja laste terviseks, kes surevad haiglas, eemaldatuna oma vaestest ja halbadest emadest. Lähen iseseisvuspäeva vastuvõtule. Jooma kõigi terviseks, kes elavad telkides ja magavad pangaautomaadiga piinides. Lähen iseseisvuspäeva vastuvõtule. Kopsud terved, närvid korras, riie, langev. Jääma pildile. Klaas käes. Igavikku. Süda omal kohal. Kas tunneksid ära tõe, mis asub su lapsepõlves? Sääl, kus sa nägid veel, nüüd, mil sa kõneled. Eraldad puhtaid teri. Puhtad on kurbused. Vahel sa puhkad varjus valguses kasvava veski. Koos temaga pöörleb sus miski. Ja igavesed ta tiivad. Kiitoksia Eeva todella. Kiitos Johanni Salokannen. Kirjallisuuden tutkija Mart Velsker käyttää tässä hienossa jälkisanassaan tuohon käännösvalikoimaan nimitystä vulkaaninen raivo. Me ehkä nyt tässä esityksessäkin jo vähän päästiin vulkaaniseen raivon sävyihin, mutta Velsker tässä jälkisanassa kyllä tarkoittaa sille runojen sitä vimmaa, jolla lyyrikko kuvaa yhteiskunnassa havaitsemiaan epäkohtia. Ja nyt todella tosiaan tulemme tähän asiaan, että mikä aiheuttaa kirjailijassa nämä tällaiset tuntemukset. Ja tässä yhteydessä mainitsin, että puuttukaa puheeseen. Eli meillä on hyvä yleisö tässä ja jos teille herää kysymyksiä, niin kättä pystyy. Minä jaan kyllä sitten näitä puheenvuoroja. Mutta mennään todellakin siihen, että puutut monenlaisiin asioihin tässä maailmassa. Välillä ironisoit sisustuslehtien lukijoita muistaakseni, joka määrää koska... Kyllä mä itsekin luen sisustuslehtiä. Joskus. Eivät lue ne, jotka joutuvat, niin kuin äsken kuulimme yhdessä runossa, yöpymään pankkiautomaatin lattialla nukkuen. Eli sinulla on hyvin selkeä käsitys yhteiskunnan eriarvoisuudesta. Kerro siitä, miten tämä kaikki sinun silmääsi on osunut. Mielestäni kirjailijan pitäisi olla hyvin herkkä ja empaattinen. Ja hänen pitää jatkuvasti kuitenkin osoittaa niihin asioihin, jotka ei ole oikein. Ja kun me elämme kuitenkin sellaisessa hyvin pinnallisessa maailmassa, niin kirjailijan tehtävä on ihan kuin repiä nämä yksityiskohtat irti ja asettaa ne valoon. Kaikki nämä ihmisten kärsimykset. Ja minun elämä runoilijana ja kirjoittavana subjektina on aina reagoimista. Ja se, että mä en voi kirjoittaa ikuisista ja kauniista asioista, esimerkiksi kuin rakkaus. Tietysti mä kunnioitan ihmisiä, jotka pystyvät tekemään sen niin kuin muita huolia ei olisikaan olemassa. Että sen
vääryyden ja epäoikeudenmukaisuuden näkeminen antaa kirjailijalle myös voimaa, ja hän tulee kirjoittaessaan itse eettisemmaksi myös ja pystyy näkemään koko ajan lisää. Ja on olennaista myös se, että jokainen runoilija saisi myös julkaista niitä omia totuuksia ja omia periaatteita. Ja mielestäni nämä arvot, joita minä puolustan, myös näkyy niistä teksteistä, mitä mä kirjoitan. Että se on jopa sellaista niin kuin fyysistä maailman kokemista. Että ei aina voi olla etäinen ja seurata etäisyydeltä. Pitää myös reagoida, pitää myös eläytyä, pitää olla empaattinen, pitää nähdä ihmisten kärsimykset. Ehkä ne auttaa nämä tekstit jotakuta. Että se on minun tapa auttaa ihmisiä. Kyllä mä autan muullakin tavalla, mutta että runous voisi auttaa löytämään myös ulospääsyn henkisistä vaivoista ja kärsimyksistä. Ja tässä yhteiskuntakritiikissä näkyy itse asiassa sitten, näkyy siinä sukupolvesi, koska sinä olet nuori ihminen. Sinulla ei ole riviäkään neuvostobyrokratian arvostelua, jossa olisi kyllä arvosteltavaa riittänyt, mutta sinä olet uuden itsenäisen Viron kasvatti. Joo, mutta tämän ironian kuitenkin mä olen perinyt varmaan omalta isältäni, joka oli hyvin ironinen ja myös, joka kirjoitti myös hyvin yhteiskunnallista tekstejä, vaikka sitä ehkä alussa ei huomaakaan, miten yhteiskunnallinen runoilija hän todellakin oli. Hän oli siis, puhumme näyttelijästä ja lyyrikosta Juhan Viidingistä, Elon isästä, joka oli todellakin tietysti oli virolaisen ironian loistavia edustajia juuri koska tätä ironiaa oli kirjallisuudessa. Sitä oli tietysti kotona kahvipöydässä ja erityisesti saunan lauteilla sitten illalla, mutta se on aivan erilaista tietysti tämä Juhan Viitingin eli Jyri Ytin, niin kun hän käytti tätä taiteilijanimeä useasti. Sitä hänellä oli kokoelma, jonka nimi oli Maa olin Jyri Ytin. Ja kirjailijan nimi oli Juhan Viiting silloin tietysti. Vähän sama muuten kuin sinä olet kirjoittanut myöskin suurin piirtein Maa olin Elo V. Niin, totta. Eli se menee tällä. Joo, mutta että todellakin niin se Viro, jota sinä kritisoit, se on kyllä suomennoksissa varmasti suomalaisella lukijoilla hyvin ymmärrettävää, koska sitä samaa kapitalismia elämme nyt sitten me täällä Suomessa ja olette eläneet jo 30 vuotta. Nyt kysyn sinulta sellaista asiaa, joka on tietysti, tässä meni aamuun asti, mutta kerro lyhyesti siitä, että miten koet isänmaasi Viron vapautumisen jälkeisen kehityksen, henkisen, aineellisen, poliittisen kehityksen Viron uudelleen itsenäistymisen alusta alkaen? Kyllä se kehitys on ollut aika monimutkainen, monenlainen. Virolaisethan ovat digitaalisesti hyvin taitavia. Ja myös puhutaan siis koko ajan puhutaan taloudellisesta kasvusta. Eli meillä on semmoinen virallinen linja, virallisen kehityksen linja. Ja sitten tämä kehitys, jota ihmiset henkilökohtaisesti kokevat. Ne ihmiset siis, joilta ehkä otetaan nämä lapsirahat pois, kun niitä on jo kerran luvattu
Että se kehitys onkin, se on monimutkainen. Ja itse asiassa kaikki nämä kirjailijat, jotka toivoivat Viron itsenäistyvän 90-luvulla, mielestäni nämä vähän pettyivät silloin. Tai siis eivät sopeutunut oikein tähän yhteiskuntaan. Minä olen nähnyt myös sen murroksen ja itsenäistymisen, mutta nyt on tietysti jo uudet sukupolvet, jotka onkin ollut niin sanotusti koko ajan jo vapaassa yhteiskunnassa. Ja heillä on, itse voisin sanoa rohkeasti, vähän toisenlaiset arvot myös kuin heillä, jotka on nähnyt sen murroksen ja kokenut sen vaikeuden, itsenäistymisen vaikeuden. Miten periodisoisit, eli laittaisit aika pieniksi aikakausiksi tätä Viron kehitystä? Minun ymmärtääkseni ensin laulava vallankumous, sen idealismi, sen jälkeen viidakkokapitalismi. Kaikki toistensa turvassa. Totta. Ja miten nyt 2000-luvun puolella virolaista yhteiskuntaa kuvaisit? Se on hyvä kysymys, mutta kuvailisin sitä ehkä hyvin mediakeskeisenä yhteiskuntana. Ja myös on kehittynyt tietynlainen narsismi tätä sosiaalimedia kautta. On mielestäni muuttunut pinnallisemmaksi ja kyllä siis jokaisessa asiassa on omat hyvät ja huonot puolensa, mutta ehkä juuri tämä teknologian kehittyminen on antanut paljon voimaa sillä yhteiskunnalle. Miten sinä olet peritallinnalainen Viron kansalainen, sitten toisaalta jos ajatellaan jossain Pölvamaan perukoilla ihmiset elävät maalla ja sillä tavalla, minkälaisia suuria tällaisia eroavaisuuksia virolaisilla on? Minun silmäni ainakin on osunut tietysti juuri tämä suuren Tallinnan, joka on suhteessa siis paljon suurempi koko maan nähden kuin Helsinki meillä. Sen helsinkiläisyyden, Tallinnan voimakeskuksen ja sitten näiden syrjäseutujen ihmisten välillä. Onko se keskeinen? On se ero, on aika suuri. Ja mielestäni kulttuuri ja kaikki muut hyvät asiat ja sivistys pitäisi ehdottomasti päästä myös sinne periferiaan. Että kyllä mä näen sen eron siis maalaiselämän ja kaupunkilaiselämän välillä. Kuinka usein sinä muuten käyt sillä maalla? Joo, siis kyllä mä käyn silloin, kun käyn kyläilemässä maalla asuvien kirjailijoiden luo. Hyvin mielenkiintoinen kysymys. Teillä on siis kirjailijoita, jotka asuvat maalla. Niin, on. Esimerkkejä? Esimerkiksi Martin Vapat, jonka kanssa tein just haastattelun tästä suuresta erosta maan ja maalais- ja kaupunkilaiselämän välillä. Miten hän kokee tämän asian? Hän kokee sen katastrofaalisena, siis siinä mielessä, että hän on ympäristöaktivisti ja hän on kärsinyt paljon siitä, että hänen maalla, siellä maaseutulla, jossa hän asuu, on paljon kaatettu puita, tehty lakerajet, mikä tämä on nyt suomeksi. Se on siis avohakku. Avohakku, just avohakka. Avohakku, kyllä. Joo. Ketkä muuta hakkaa? Metsäyhtiöt varmaan tietysti. Niin, joo. Ja siitä on syntynyt
isoja keskusteluja myös mediassa, että miten paljon tämä luonto kestää tätä kaupallistamista. Miten muuten Viron vesistöt? Niin, no vesistöt, mielestäni ne on kohtuullisen hyvässä kunnossa, mutta varmasti joku meribiologi voisi sanoa, että on syytä huolestua. Mutta verrattuna esimerkiksi kaikkiin niihin turismikaupunkeihin ja Italiaan ja Kreikkaan, jossa on paljon enemmän turismia ja sitä kautta syntyvää saastetta, niin Virolla on mennyt hyvin. Mennäänpäs noista puista ja muista ihmisiin. Eräs yhteiskunnallinen ongelma teillä on tietysti venäläisvähemmistö. Ja nythän niin. Lainsäädännössähän Virossa on tulee todellinen yksitiikerin hyppy jälleen, kun kouluvuoteen pitää siirtyä. Onko se syksystä alkaen kokonaan Viron kielessä? Joo. Jaana, muistatko kuinka tämä... Alkoi nyt tänä syksynä ensimmäiset ja neljäsluokkalaiset ja koko päiväkoti. Kyllä. Kerro meille tästä asiasta. No, miten paljon mä tästä asiasta tiedän? Mä olen lukenut niin paljon kuin mä olen lukenut lehtistä, että siellä on huolestuneita vanhempia, joilla on vaikeuksia auttaa niitä koululaisia heidän matematiikan ja fysiikan tehtävissä. Että tämä on mun mielestä pitkäaikainen tekemätön työ. Eli sitä kaikkea olisi pitänyt, tätä integroimista ja kaikkea olisi pitänyt tehdä jo kauan sitten. Että kun asioita tehdään vauhdilla, niin usein lapset kärsii, mutta tästä ollaan eri mieltä ja tämä on myös sellainen niin kuin poliittinen asia, jolla poliitikot saa myös huomiota, sellainen aihe. Miten muuten politiikka, nythän runoutesi yhteydessä käytämä termiä yhteiskuntakritiikki. Emme puhu. Koetko itse, että lyriikkasi on poliittista? Ainakaan se ei ole tietenkään puoluepoliittista, mutta miten suhtaudut sanaan politiikka lyriikkona? En huonosti. Kyllä minulla on poliittisia runojakin, vaikka en kuulu puolueihin. Ja siis koko elämä on tavallaan poliittista, tai siis poliittisten valintojen tekemistä. Ja voin sanoa, että on minussa myös tätä poliitikkoakin. Kiteyttäisin, että onko kysymys se, että kun emme voi tehdä vallankumousta, joka muuttaisi kaiken, niin kuin Neuvostoliitossa aikanaan mukaan yrittivät, minkälaisia osaparannuksia sinä suosittelisit ennen muuta? Varmaan minä näkisin sitä, että kansalla olisi mahdollista sivistyä ja myös lapsilla ja nuorilla olisi mahdollisuus lukea esimerkiksi kirjoja, oppia kieliä ja että opettajat esimerkiksi ei olisi asiakaspalvelijoita niin kuin ne nyt on nykypäivänä, koska meillä kouluissa on näin, että jos lapsi esimerkiksi ei tykkää jostain aineesta,
niin vanhemmat voivat hyökätä tätä opettajaa, että hän ei osaa opettaa. Ja opettajilla ei ole auktoriteettia, minkäänlaista auktoriteettia nykyään. Minun puolisoni on viron kielen opettaja. Ja vaikka hänellä on vaikea, hän on pystynyt säilyttämään tämän autoriteetin. Ja hänen kokemukset koulusta on myös sellaisia, että opettajilla on paljon myös sellaista niin kuin sosiaalityötä, että heidän pitää niin kuin, olla psykologi, olla joku terapeutti, että he ei voi keskittyä siihen aineeseen, jota he opettavat. Ja kyllä minä antaisin enemmän opettajille enemmän autoriteettia ja kannustaisin kunnioittamaan heitä, jotka osaavat jotain tai on oppineet jotain. Että koulussa on tilanne aika kurja. Tässä leukani loksahtaa. Minä kuvittelen, että Virossa asiat ovat vanhalla kunnon tavalla. Ne oli vielä vanhalla kunnon. No siis en mä tietenkin siis puolusta myös tätä, että nyt siis kaikki pitäisi olla niin kuin vanhana aikana oli, mutta se juuri, että jos ihminen haluaa oppia jotain, jos lapsi haluaa oppia jotain, niin vanhempien pitäisi luottaa siihen ihmiseen, joka opettaa heidän lapsia, eikä niin kuin sotia heidän kanssa, eikä kirjoittaa, eikä soittaa koko ajan, että minä ja mun lapsi olemme nyt miettinyt tässä sitä sun tätä, että me emme jaksa nyt tehdä tätä tehtävää huomiseksi, että olisiko meillä. Eli tämä on käsittämätön tilanne, kun vanhemmat myös opiskelee lapsen kanssa. Mun mielestä koulussa lapset pitäisi opiskella, ei heidän äitit eikä isät, jotka moittii samalla niin kuin opettajia, miten ja antaa niin kuin, niitä opetuksia, miten opettaja pitäisi kouluttaa heidän lapsia. Hyvänen aika. No niin, mutta sieltä seuraava kysymys. Joo, tänään kiitoksia. Erittäin mielenkiintoinen keskustelu menossa. Minulla oli 2 kysymystä, mutta mä pidän ne sivuun nyt ja esitän oikeastaan 2 muuta kysymystä ja yhden kommentin lyhyesti, koska tämä viimeinen on se, mä olen itse opettanut Suomessa koulussa, mutta myöskin lyhyesti Virossa, Tallinnassa, ja mä voin sanoa, että kyllä oma mielipiteeni on toinen kuin mikä esitit äsken, eli sanoisin näin, että mun kokemuksen mukaan Suomessa tai Virossa on parempi koulurauha, parempi. Se vielä on, joo, parempi. Se vielä on, joo. Mutta nämä 2, oikeastaan tämä ensimmäinen puheenjohtajalle minulla olisi niin sellainen kommentti, että pyytäisin siihen niin mielipidettä. Jos mä oikein kuulin, mä siteeraan nyt, että venäläinen väestö on niin kuin probleema. Mun mielestä se ei ole probleema, se on tosiasia, jonka kanssa pitää elää. Ihan niin kuin monessa muussakin maassa on kielellisiä vähemmistöjä. Niin. Ja mä haluaisin kuulla siihen sinulta ja teidän niin kuin vähän lisää siitä, että mitenkä tämä, ei niinkään tämä opettaminen koulussa viro kieli versus venäjän kieli, vaan yleensä tämä venäjän kielisen väestön asema, joka mun mielestä on, mä olen ollut aika paljon Virossa ja olen aika paljon Virossa, mun mielestä mä en pidä sitä niin isona, se on haaste. Niin. Ja sitten vielä tämä 3, jos sallitaan, niin minun mielestäni, kun puhutaan tai jos sanotaan, että on niin kuin Virossa periferioita tai maata, niin minä sanoisin oikeastaan näin, että silloin kun mä tunnen virolaista kirjallisuutta ja virolaista ja virolaisia, niin meillähän on Hiiumaa, Pärnu, erityisesti Tartu ja niin poispäin, että mun käsityksen mukaan teidän kirjallisuus on aika laaja. Joo, mutta niin. Aika niin kuin syvältä. Joo, mutta siellä on aina nämä kylätkin, johon kaikki ei joutu
kaikki kirjailijat, että se ei ole ainoastaan Hiiumaa ja Pärnu ja Saaremaa, että siellä on myös pieniä paikkoja, joissa voisi olla enemmän elämää ja että siellä kouluja ei suljettaisi. Ja koulujen sulkeminen on kyllä huono juttu. Niin. Joo. Joo, eli oikein hyviä aspekteja. Onko vielä? Joo, nämä olivat kiinnostavia asioita todellakin. Ja totta on todellakin juuri se, että ei Virossa tietenkään eikä missään muualla ole tarkoitus, että maa on monoliitti, jossa puhutaan yhtä ainoa kieltä ja kun uskotaan yhteen ainoaan Jumalaan. Ne ajat ovat menneet. Vielä kysymyksiä, olepa hyvä. No, ihan toisenlainen. Mä olisin kysynyt, että mitä ajattelet tekoälyn käytöstä runoudessa? Joo, itse asiassa tämä on kiinnostava teema ja mä itse aion kirjoittaa seuraavan runokokoelman, tekoälyn aiheisen runokokoelman, eli mä aion hyödyntää sitä. Kyllä kaikkia sellaisia uutuuksia täytyy osata käyttää, siis myös Facebookia täytyy osata käyttää, myös katulla täytyy osata kävellä niin, ettei putoa. Eli kyllä mä uskoisin siihen, että siinä on just se, että jos ihmisen omaa vastuutta korostettaisiin enemmän yhteiskunnassa, niin se ei muuttuisi problemaattiseksi. Jos sitä pelätään tai jos pelko ei ole hyvä, ei ole luova. Ja se tulee ja on jo tullut, mutta maailma onkin mennyt, koneistunut. Nyt onkin ihmisten edessä tämä suuri kysymys, miten ne ihmisenä tässä maailmassa pystyvät toimimaan, miten ne säilyttävät nämä ihmisarvot. Hyvä kysymys, hyvä vastaus. Lisää kommentteja, olkaapa hyvä. Kerro vielä suhteestasi Suomen kirjallisuuteen. Se meitä tietysti rannattavasti kiinnostaa. Ja olet hyvin perille tosiaan Suomen kirjallisuudesta. Mainitsit jo hienoja nimiä, Eeva-Liisa Mannereista alkaen ja niin edelleen. Kerro vielä havaintojasi meidän kirjallisuudesta. No, teillä on yksi todella hyvä asia, jolla on myös huono puoli, mutta niin kuin kaikissa hyvissä asioissa on huono puoli. Teillä on todella korkea tämä kirjojen toimittamisen kulttuuri. Ja kirjoja toimitetaan erittäin kunnolla. Tämä voi johtaa tietysti siihen, että jo tunnettu kirjailija joutuu odottamaan monta vuotta ennen kuin kustannustoimittaja hyväksyy hänen käsikirjoituksen. Ja nyt on myös sellainen niin kuin uusi trendi, olen kuullut, että kirjoitetaan yhdessä kustannustoimittajan kanssa. Eli vähän niin kuin kustannustoimittajan skenaarion mukaan. Ja tällaista toimittamisen kulttuuria minä toivoisin Viroon myös. Olen itsekin toimittanut runokirjoja. Olet kustannustoimittajana ja olen todellakin tehnyt näitä yhteistyötä. En ikinä ole kirjailijan kanssa kirjoittanut. Olen jonkun pilkun sieltä vähän sitten poistanut ja tämmöisiä. Siinä jälkeen rohkaisu, että runsailla ravintola-lounailla. Olennaisesti. Mutta onko sellaista nuoremmassa palvelussa nykyään täällä meillä siis? Mielestäni näin on. Mutta sehän on kyllä totta todellakin, että esimerkiksi Suomessa on ollut legendaarisia kustannustoimittajia ja Virossa esimerkiksi Hiidelien pariskunta aikanaan, Virosta aikana oli Hiideliä ja hänen miehensä ja niin edelleen. Sehän on kokonaan oma taiteen lajinsa ja alansa ja kuuluu kirjallisuutta ja juuri se, että yhdessä hiotaan sitä käsikirjoitusta parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen asti. Ja sen arvaan kyllä toki, että nyt kun meillä on Suomessa tällaisia, olen kyllä, ja olette varmasti huomanneet,
on toisaalta hyvä, että sitten siellä pitkällä sivun takana on tänään kulttuurikapitali, eli painolasku saadaan maksetuksi sillä, kun niin valtio tukee, ihan kapitalismi sillä tavalla kehittyssana. Niin, ja meillä myös kirjailijat kustantavat itse ja se omakustannettu kirja voi yhtä hyvin kilpailla siis suurten kustantamojen kirjojen kanssa. Suomessa olen kuullut, että omakustannekirjailijat ovat vähän toista luokkaa, mikä on mun mielestä täysin naurettava, koska sisältö on se tärkein. Tämä oli entinen tilanne, koska nyt tosiaan kun tiedämme, että suuret kustantamot on lopettaneet kirjapainonsa suurin piirtein, kirjat painetaan Virossa, niin alalla on paljon muuta. Siellä on kommentti, olkaa hyvä. Ei, se on kysymys, kiitos. Sellaisen kysymys, mikä minulla oli mietittynä, oli tämä tekoäly, mutta siihen tuli jo vastaus myöskin. Mä olisin kysynyt sellaisen, että kirjallisuuden tila Virossa tänä päivänä, siitä mä haluaisin kuulla, että mikä on arvioti niin kuin siitä, ja otetaan niin ihan konkreettisesti 10 vuotta taaksepäin, noin 2015, kun nyt on 2020 tai 2024 oli, niin noin 10 vuotta, niin mitenkä, ehkä erityisesti runoutta, mutta ylipäätään kirjallisuutta, sitä Kirjallisuuden tilanne on jatkuvasti aika hyvä. Kirjoja kustannetaan hyvin, mutta nyt on meilläkin nämä leikkaukset kulttuurissa ja nämä vaikutukset tulee nähtyksi ehkä muutaman vuoden päästä, mutta että yksi asia, mikä on minun mielestäni hyvin tärkeä, on se, että kirjallisuuskritiikki ja kirjoista kirjoittaminen on muuttunut huomattavasti laatukkaammaksi kuin se oli vielä 10-15 vuotta sitten, jolloin ilmestyi paljon pinnallisia arvosteluja. Et nyt ne pinnalliset arvostelut on huomattavasti vähentyneet. Tuo on hyvä kommentti. Eli mitä opimme tästä? Luemme Holmikoa, luemme Mikkelkaarta, Värske Rylehti ja niin edelleen. Kirjallisuuslehtiä on todella meillä paljon ja on hyvin eläväisiä. Nyt minä luulen, että annan puheenvuoron toiminnanjohtajalle. Kysymys itse asiassa, kun saisit tämän kysymyksen, minäkin saan esittää. On kiinnostavaa, että Virossa on niin paljon tämmöisiä kirjailijasukuja, teatterisukuja, taiteilijaperheitä, niin en jaksa lakata ihmettelemään, miten vaikeaa on sitten seuraavan sukupolven lähteä tekemään sitä uraa. Miten vaikeaa on ollut tulla kirjailija Elo Viiding, kun isä on jo niin suuri legenda ja nimi kirjallisuuskartalla Virossa. Milloin Elo Viiding oliko heti eka teoksesta lähtien, koska aivan varmaa on se, että niin pienessä maassa kuin Virossa verrataan tyttären tekstejä isän tekstejä. No, minulla on mennyt hyvin, koska mä tiesin heti, että mä haluan kirjoittaa täysin toisenlaista tekstiä kuin Jyri Jyti ja Juhan Viiding on tehneet. Sitten mä otin itselleen salanimen. Se oli salassa ehkä muutama päivä ainoastaan, mutta kuitenkin, että se antoi mulle enemmän vapautta. Ja mä tiesin koko ajan, että mun pitää kehittää omaa ääntä ja voin sanoa, että olen tehnyt oman kehityksen eteen paljon työtä. Ja runoileminen ei ole mitenkään helppo. Se on hyvin vaikea ala. Pitää koko ajan lukea. Se ei ole tuottelias ala. Aina on voisi tehdä jotain parempaa, joka toisi enemmän rahaa. Siis kirjallisuus ei anna muuta kuin henkistä vapautta, ei siis taloudellista
vapautta tietenkin, mutta nyt se on alkanut tuota mulle. Tämä on semmoinen niin kuin pitkäaikainen investointi ollut, että nyt mä nautin niitä hedelmiä, niistä kärsimyksistä, että olen nukkunut esimerkiksi suomalaisen runoporukan kanssa koulujen lattioilla silloin, kun esiinnyttiin ja kierrettiin Suomea. Että nyt on joskus myös niitä öitä, joita voin viettää hotellissakin. Hyvä. Vielä kommentteja. Me täytymme lopetella nyt. Vapaa keskustelu jatkuu tässä. Saisimmeko kuitenkin kuulla vielä viron kieltä ja jonkun sinun runosi? Elu on se, missä me elämme ja suremme. Mitä me teineteise kohta yöltä tahamme. Heatusega ähvardades endalt takaisin kysymme. Koormavaim kogu teos. Painavaim syy